Terve. Ai mitäkä puuhailen? Fiilistelen tässä, että minkälaista olisi istua poliisiauton takapenkillä. Nykyään sellainen on helppoa, kun sattuu vanha poliisiauto olemaan tallissa. Saisikohan tästä kokemuksesta jotenkin vielä aidomman? Hiljaa siellä takapenkillä, tai saat tiedät kyllä mistä. Kiitos rakas. Mutta, niin kivaa kun tämä onkin, niin siirrytään nyt ajassa ja paikassa sinne, mistä kaikki sai alkunsa. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Oho, nyt taisi mennä vähän liian kauas. Riittää kun palataan Pohjois-Amerikkaan ja vuoteen 1966. Auto siis valmistettiin Lynch Roadin tehtaalla Detroitissa. Suunniteltu valmistuspäivä oli 2. kesäkuuta. Valmistuiko auto todella 2. kesäkuuta, sitä on mahdotonta sanoa näin jälkikäteen ja olemassa olevien dokumenttien perusteella. Mahdolliset ongelmat osien saannin suhteen, linjaston laitteiden huollot ja rikkoontumiset, iso määrä tilauksia ja lukuisilla muilla tekijöillä on voinut olla vaikutusta valmistumisajankohdan muuttumiseen tuosta suunnitellusta. Kesän 1966 aikana auto sitten aloitti matkan Detroitista Suomeen ja Helsinkiin, jossa paikallinen Plymouth-maahantuoja Berner Oy otti sen haltuunsa. Berner Oy myi auton 10. elokuuta 1966 sisäasiainministeriölle, joka luovutti sen valtakunnallisen poliisiyksikkönsä liikkuvan poliisin käyttöön. Auto oli alkuun Helsingissä, mutta siirtyi vuoden 1967 joulukuussa liikkuvan poliisin Joensuun toimipisteeseen. Auto rekisteröitiin ensimmäisen kerran vasta 24. huhtikuuta 1968, sen saadessa rekisteritunnuksen BUI 13. Auto toimi liikkuvan poliisin käytössä kesään 1971 saakka, jonka jälkeen se pääsi siviiliin ja sai uuden rekisteritunnuksen ACR 96. Koska elämme GDPR-aikaa, en voi seuraavien käyttäjien nimi- tai osoitetietoja julkaista, koska en ole heidän hyväksyntäänsä asialle saanut. Käytän heistä siis ainoastaan etu- ja sukunimen ensimmäistä kirjainta ja asuinpaikkakuntaa. Alkuun auto pysyi pääkaupunkiseudulla. Paria poikkeusta lukuun ottamatta auto pysyi samalla omistajalla muutamia vuosia kerrallaan. Osa lyhytaikaisista omistajista on suurella todennäköisyydellä yksityisiä autokauppiaita. Pääkaupunkiseudun jälkeen auto suuntasi kohti Päijät-Hämettä ja vaikutti Lahti-Heinola-akselilla 80-luvun loppupuoliskon.
Mikkelin ja Vantaan kautta auto siirtyi hieman ennen vuosituhannen vaihdetta Karkkilaan, jossa se pysyi aina vuoden 2023 loppupuolelle saakka. Ja kun vielä otetaan huomioon silloinen käytäntö, jossa auto saattoi vaihtaa perheen sisällä omistajaa, niin kuin nyt tässä kahdessa ympäröidessä tapauksessa on käynyt, johtuen siis vakuutusyhtiöiden bonuskäytännöistä, niin näyttäisi siltä, että autolla on ollut 15 omistajaa ja minä nyt sitten 16. Palataan vielä hetkeksi tuonne auton liikkuvan poliisin alkuaikoihin. Tässä on auton rekisterikortti, jossa näkyvät sekä auton hankintapäivämäärä 10. elokuuta 1966 sekä rekisteröintipäivämäärä 24. huhtikuuta 1968. Tällä hetkellä ei ole tiedossani, mistä tämä pitkä viive näiden päivämäärien välillä, vähän reilu vuosi ja 8 kuukautta, johtuu. Se tiedetään, että päivämäärällä 22. joulukuuta 1967 auto siirtyi Helsingistä Joensuuhun. Osaako joku sanoa, millainen prosessi poliisiauton käyttöönotto ja varustelu oli tuolloin 1960-luvun loppupuolella? Oliko vastaavat viiveet yleisiä vai onko tämän auton kanssa käynyt jotain epätavallista ja odottamatonta? Tuonne alle voisi kommentoida, jos jotain tietoja tai arveluita asiasta on. Kalustoakaan ei tuohon aikaan ollut mitenkään liikaa, että sen takia olisi auto jätetty talliin seisomaan. Tilanne taisi kaluston suhteen olla itse asiassa ihan päinvastainen, koska vuodenvaihteen 1966-1967 tienoilla Niilo Tarvajärvi, sen ajan mediapersona, käynnisti hamsteritarrojen myynnin, jonka tuotolla hankittiin liikkuvalle poliisille 51 autoa. Tuossa lahjoituserässä amerikkalaisia autoja edusti 8 kappaletta Dodge Dartteja ja 5 kappaletta Plymouth Valiantteja. Tämä Plymouth Belvedere ei siis ollut näitä hamsteritarra-autoja. Hamsteritarra-autot luovutettiin liikkuvalle poliisille Senaatintorilla 14. päivä toukokuuta 1967 ja niiden suuresta määrästä johtuen on poliisin autovarikolla saattanut syntyä pientä ruuhkaa. Noiden tarrarahoilla hankittujen autojen lisäksi, kun oli saatu lahjoituksena 7 muutakin, eli yhteensä 58 autoa. Kuten tästä Senaatintorilla otetusta kuvasta näkyy, autojen katolle oli vain väliaikaisesti kiinnitetty poliisikyltit ja vilkkuvaloista ei ollut tietoakaan. Autoista oli selvästi haluttu tehdä poliisiauton näköisiä, mutta väittäisin, että varsinainen varusteiden asennus alkoi vasta kun autot oli saatu torilta poliisin autovarikolle. Näiden 58 valkoisen auton mediajulkisuus oli sen verran suurta, että niiden saattaminen ajoon oli varmasti korkeimmalla prioriteetilla. Taaskaan en osaa sanoa, minkälaisilla resursseilla autovarikolla siihen aikaan touhuttiin, eli voisiko näiden autojen ilmaantuminen olla se tekijä, joka viivästyksen Belvederen käyttöönotossa aiheutti. Kunnes joku toisin osoittaa tai paikalla olleena asiaa valaisee, pitäydyn itse tässä teoriassa. Aina kun hamsteritarralla hankituista poliisiautoista puhutaan, minua on harmittanut tämä tarran hamsteri, joka ei kyllä yhtään ole hamsterin näköinen. Tämä tässä on hamsteri. Isot posket, joihin mahtuu kohtuuttomasti ruokaa. Kauniit keltaiset jyrsijän hampaat. Lyhyt karvaton häntä ja isot pallit. Poikahamsterilla siis. Ja tässä tämä tarran hamsteriolento, jolla näyttäisi olevan ihmisen tekohampaat. Joka päivä kun pitäisi kuulemma oppia jotain uutta, niin tätä videota tehdessä opin, että tarrassa esiintyikin itse asiassa hamsteri Peikko.
Hahmo olikin itse asiassa tutun oloinen ja paljastuikin, että hän on kotoisin Peikkometsästä, joka oli 1960-luvulla ja 1970-luvun alkuvuosina elämyspuisto Järvenpäässä. Itsekin siellä aikanaan tuli käytyä. Joku kyseli, että millä tekniikalla auto on alun perin tehtaalta tullut ja mistä sen näkee. Voidaan yhdessä tutkia, mitä VIN-lätkästä, joka sijaitsee kuskin puolen A-pilarissa, selviää. Ajoneuvon valmistenumeron ensimmäinen merkki on kirjain R, joka tässä yhteydessä tarkoittaa mallisarjaa, joka siis on Plymouth Belvedere ja Satellite. Toinen merkki on kirjain L, joka yksistään tarkoittaa hintaluokkaa low eli matala. Huomionarvoista on se, ettei autoa ole tilattu poliisiautona, jolloin toinen merkki olisi ollut K. Jos joku osaa kertoa, oliko poliisimalleja tuohon aikaan mahdollista tilata vientiin, niin voisi siitä tuohon alas kommentoida. Toinen vaihtoehto voisi olla se, että Suomen poliisi ei autoa hankkiessaan istunut kahvipöytään maahantuojan kanssa ja miettinyt, että mitä sieltä nyt sitten oikein tilattaisiin. Mahdollisesti ostettiin auto, joka maahantuojan varastosta jo valmiiksi löytyi. Mielenkiintoista olisi myös kuulla, mikäli Suomesta löytyy muita poliisimopareita, jotka olisivat poliisimalleina maahan uutena tulleet. No, joka tapauksessa yhdessä nämä kaksi ensimmäistä merkkiä, eli RL, tekevät autosta Plymouth Belvedere 1, eli alimman varustetason mallin. Seuraavaksi tuleva numero 41 kertoo korimallin, joka tässä tapauksessa on neliovinen sedan. Seuraavaksi tuleva kirjain D kertoo auton tulleen tehtaalta 273 kuutiotuumaisella V8-moottorilla. Jos kirjain olisi H, auto olisi varustettu tehtaalla 426 kuutiotuumaisella Hemi-moottorilla. Seuraava numero 6 kertoo vuosimallin olevan 1966. Lynch Roadin tehtaan kertoo puolestaan seuraava numero 1. Viimeisenä on 6-numeroinen juokseva luku, joka identifioi keskenään muuten samanlaiset autot toisistaan. Siirrytään sitten konehuoneen puolelle, josta löytyy niin sanottu Fender Tag. Olisiko sille sopiva suomenkielinen käännös lokasuojalätkä? Siitä löytyy sitten jonkin verran enemmän tietoa. Lokasuojalätkää luetaan vasemmalta oikealle ja alhaalta ylös. Alarivistä vasemmalta löytyy SO number eli shipping order numero, jonka alla on 8 merkkiä. Näistä 3 ensimmäistä merkkiä kertoo SPD:n eli scheduled production datein eli suunnitellun valmistuspäivämäärän. Ensin on kuukausi yhdellä merkillä ja sen perään päivä. Kesäkuu ja toinen päivä siis tässä tapauksessa. 5 seuraavaa numeroa kertoo SO:n eli shipping order numeron. Sille toimiva käännös voisi olla vaikkapa tilausnumero. Tämä numero löytyy stanssattuna auton korikehikkoon ainakin yhdestä kohdasta tässäkin autossa. Muuta merkitystä sillä ei oikein taida olla. Seuraavaksi on BDY eli body, jonka RL41 kertoo jälleen auton mallisarjan ja korimallin, eli Belvedere 1 ja 4-ovinen sedan. TRM eli trim kertoo auton sisustuksesta.
Tässä tapauksessa koodi L1B kertoo, että edessä on tehtaalta ollut sohvapenkki ja penkit on päällystetty sinisellä vinyylillä ja kankaalla. Myös ovipahvit, ohjauspyörä, kojelauta ja kattoverhoilu ovat olleet sinisiä. Paint-kohdan EE1 kertoo auton väriksi tumman sinisen metallinhohtovärin ja viimeinen E auton ovien yläreunojen eli ikkunakehysten olleen myös tumman siniset. Siirrytään lätkän keskiosaan, jossa kirjainten A ja B alta löytyy luku 31. Se kertoo autossa olleen 273 kuutiotuumaisen V8-moottorin, jossa sen aikaisia hevosvoimia oli 180 kappaletta. Kirjaimen C alta löytyvä numero 1 puolestaan kertoo auton olleen varustettu kolmevaihteisella manuaalivaihdelaatikolla, jota on hämmennetty rattiputkessa sijaitsevasta vaihdevivusta. Muutoin lokasuojalätkä on tyhjä, eli ihan hirveästi ei ole tilatessa autoon lisävarusteita ruksittu. Poliisimuseosta löytyi tämä hieno valokuva autosta, taustalla Joensuun kirkko. Kuvausajankohtaa ei ole tiedossa, mutta voisi kuvitella, että sen täytyy olla poliisiautouran alusta. Voisi olla vaikkapa keväältä 1968. Autosta löytyi myös toinen valokuva Museokeskus Vapriikin kuva-arkistosta. Siitä sen sijaan tiedetään tarkka kuvauspäivämäärä, joka on 16. lokakuuta 1969. Tapahtuma on presidenttien Urho Kekkonen ja Nikolai Podgorny vierailu Tampereella. Tässä poliisimuseon valokuva väritettynä. Huomionarvoista katolla olevat poliisikyltti ja vilkkuvalo, taustapeilit molemmilla puolilla ja takalokasuojan antenni. Koristelistat kyljissä ja koko vanteen peittävät koristekapselit. Ja sen ajan katsastusvaatimusten mukaiset roiskeläpät kaikissa nurkissa. Osaako kukaan sanoa, minkä merkkinen tuo vilkkuvalo on tuohon aikaan voinut olla? Oliko niille olemassa kotimaista valmistajaa vai tuotiinko kaikki ulkomailta? Valo muuttui vuonna 1967 punaisesta siniseksi, eli tässä kuvassa voisi olla sininen versio. Jos tällaisen kyltin ja valon haluaisi ruuvata takaisin paikoilleen, mistähän niitä voisi alkaa etsimään? En usko, että niitä on poliisin autovarikolta siviiliin paljoakaan aikanaan karannut. Jos tiedät tai satut moisia omistamaan, niin olisin enemmän kuin kiinnostunut ne hankkimaan. Ja vielä 1000 taalan kysymys. Kuka on kuvassa oleva nuori ja salskea konstaapeli? Hänellä saattaisi olla tarina jos toinenkin kerrottavana auton alkuvaiheista.